niin, me lähdettiin tuolta matkaparkista nyt jatkaa matkaa. On tämmönen vähän pilvisempi päivä. Vettäkin luvattu jossain vaiheessa enempikin satavan, niin ajateltiin, että jos mentäisiin käymään tuossa lentokonemuseossa, joka on tässä ihan lähellä. Oliko sinne nyt joku 15 kilometriä tuosta matkaparkista, missä oltiin? Määränpääsi on oikealla. No niin, sisälle päästiin. Paljonhan täällä on koneita. Kaikista koneista on vielä jotain sepustusta. Siinä on nopeusmittari 1910-luvulta ja 20-luvulta. No niin, täällä on vanhoja sotamuistoja. Täällä on mukavasti laitettu niin tämä 50-luku on tämän näköinen huone. Olisikohan tuossa joku ohjus? Ja tältä näyttää sitten 60-luvun huone. Siinä on amerikkalaisia ydinkärkiä. Ja tuolla on Neuvostoliitto. No niin, onko tämä nyt sitten 60-lukua vai 70-lukua? Täällähän on monenlaista taistelulentokonetta ja taisteluhelikoptereita. Sitten mennään 80-lukuun. Ja 80-lukuhan oli sitten sitä tältä näyttää 80-luku. Onpa tutun näköistä. Joo. Voi hyväni aika. Eikö oo? Kirjahyllyjä kaikki. Kyllä. Ja lamppu. Joo. Siinä on kaikki puhelimet, mitä on kehityksessä ollut. Mistä pääsi ylös? En. Tuntuuko se toiseksi näytti? Tuntuuko?
Pitäähän sitä nyt kokeilla ajaa lentokonetta. Hienosti menee. Oho. No joo, jos harjoittelu tekee mestarin, nousi ylös ja laskee sitten alas. Eli tämmönen paikka tämä oli. Tässä nyt on jatkettu matkaa sieltä museolta jonkun aikaa ja vettä on satanut ja tämmöistä pikkuteitä ajettiin välillä ja nyt tultiin tähän Örepuun liepeille ja käytiin tuossa ostoskeskuksessa syömässä lounasta. Ja ihan hyvä lounas oli. Ja jatketaan tässä nyt tämän Örebron ohitusta. On täällä vähän enempi taas liikennettä, kun tuossa pikkuteitä ajeli ja siellä oli niin rauhallista. Kohta käännytään pienemmälle tielle. Näitä heinäpaaleja, siis lehmän hampurilaisia, on aika paljon. Joo, se olisi huomenta täältä Falunin Sjösidanista. Eilisen harmaa päivän jälkeen on ihana herätä tämmöiseen nättiin aurinkoiseen aamuun. Ja paikkahan on todella upea. Tässä on tämmönen stellplatsi. Kaikki palvelut löytyy. Niin tässä on varmaan joku vierasvene satamakin tässä yhteydessä. Ja tuolla siitä, en tiedä näkyykö se tässä kuvassa, mutta siellä on Falunin hyppytorni. Siis hyppyrimäki. Tässä on tosiaan vieressä tämmönen tosi kivan näköinen ravintola. Tässä olisi mukava istuskella iltasella. Tää taitaa paistaa koko päivän aurinkokin. Mutta nyt on vielä aamu, niin se on kiinni. Tässä on tää ravintola ja tuolla on sitten tuo matkaparkki. Siellähän meidän autokin on. No niin, ja sitten kunnon aamupalan kimppuun. Kerran lähellä oltiin, niin tultiin katsomaan tänne sitten tätä Falunin
stadion ja hyppyrimäit näyttää vähän ränsistyneeltä. Mutta kyllähän tässä sitten tätä hiihtolatubaanaa varmaan tulee olemaan aika laillakin. Niin tässäkö jossa on maali sun mielestä? Joo, se on se. Tossa on joku tommonen. Tuleeko ne alas tosta ennen maaliin tuloa vai? Eikö ne lasku tästä lähteä? Tästä lähtee, okei. Tässähän olisi ollut leirintäalue kanssa vieressä. Aika ison näköinen First Camp leirintäalue. Saavut määränpäähäsi. Falunissa on tämmönen kaivos. Tästä se on niinku täältä maan päältä ja me mennään vähän myöhemmin käymään sisällä. Tultiin nyt ensin tänne museoon ja tämähän onkin kauhean mielenkiintoinen paikka. Täälläkin menisi aikaa vaikka kuinka kauan. No niin, nyt mennään alaspäin. Jännittävää. 500 porrosta alas. Ja pitääkö nämä tulla vielä ylöskin? Täällä joutuu vähän kävelemään tällä lailla kumarassa, kun sen verran pitkä tuo kroppa, että ja tuo oppaan mukaan täällä pitäisi olla jotain kummituksiakin. No niin, nyt me jatketaan matkaa tuosta Falukruuvasta. Oli kyllä mahtava paikka, mukava käydä siellä maan alla kaivoksessa. Oliko se nyt 65 metriä se matalin kohta, missä me käytiin. Oli pimeätä ja kosteita, mutta kyllä mä ainakin olen sitä mieltä, että se oli ihan hintansa arvoinen paketti. No niin, ja kuski oli samaa mieltä. Nyt me jatketaan tästä sitten eteenpäin. No Näkkileipämuseo, onko me näitä museoita kierretään? Ei siellä mikään Näkkileipämuseo, mutta käydään nyt Leksandissa, kun ollaan kerran tässä näin lähellä. Sinne ei pitkästi pitäisi olla, niin käydään kattoo, jos siellä, minkälaista näkkileipää siellä on. Tuttua juttuahan se on. Sitä ollaan syöty paljonkin. Täällä on kivasti näitä punaisia taloja vaikka kuinka paljon. Ja luultavasti tuolla kaivoksella on jotain osuutta asiaa. Jos on punamulta maalia ja siihen on käytetty sitä kuparia, en tiedä. Mutta komian näköistä. Kohteessa ollaan. Täällä on muutama muukin auto tullut. Nyt sitten näkkileipäpizzaa.
Ihan hyvän makuinen oli ensimmäinen haukkaus. No niin, muutama paketti näkkileipää. Kyllä sillä nyt muutama viikon pärjää. Siinähän sitä on. No niin, jatkettiin matkaa tuosta Leksandin myymälästä. Syötiin siinä tosiaan pizzat ja hyvät oli. Näkkileipäpizza. Ei voi valittaa, se oli todella hyvä. Oli hyvä. Jatketaan eteenpäin. Matka jatkuu. Kello on 6 illalla ja me ajateltiin ajaa tänään oikein kunnon ajopäivä. No niin kauan kun kuski vaan jaksaa. Ja kuskihan jaksaa. Vai mitä? Kyllä. Aukoja pitää. No niin, tästähän olisi vielä Haaparantaan 720 kilometriä. Kellohan on 6, eli 1:30 aikaa oltais Haaparannassa. Ei mennyt sinne asti vielä tänä päivänä mennä. Tuollahan näyttää olevan aika synkkiä pilviäkin tuolla. Taitaa tulla vettä. Tässä ohitellaan tätä Härnösandia taas. Pikkuhiljaa matka etenee pohjoiston päin. Matka jatkuu vaan. Kello on 10 ja täällä on aika rauhalliset nämä ruotsalaiset tiet. Mitä nyt tuo tietyö tuossa vei, siinä meni puoli tuntia kaiken kaikkiaan, kun se kohta mentiin. Mutta täällä jatketaan. Kuski jaksaa aina vaan. Jes, niin se sanoo. No, mennään niin kauan kuin jaksetaan. Näin hauskaan aamuun herättiin nyt tässä. Tämä ei ole puska, vaikka vähän näyttäisi siltä. Tämä on ihan Nelostien varressa oleva parkkipaikka. Tultiin tähän joskus 11 maissa ja oikein mukavasti nukuttiin vaikkakin. Tuossa menee tosiaan junarata vieressä ja autotie toisella puolella. Ei se nyt häirinnyt aluksi vähän se ja sitten siihen tottuu ja nukahti. Joo, se on Suomentaa.
kaupajaa ohitellaan tässä ja ainakin 20 liikenneympyrän 500 metrin matkalla. No, ei se mitään. Joo. Aamu valjennut tämmösenä puolipilvisenä. Mutta muuten on ihan ok ilma ja matkahan jatkuu. Tästä oltiin yötä tosiaan tuossa tuommoinen rekkaparkki, mikä nyt matkalla. Kyllä siinä ihan hyvin nukuttivat, vaikka se junarata siinä takana olikin. Sitä ei vain huomattu illalla siinä nukuttiin, mutta ei se haittaa. Tästähän matka jatkuu Haaparantaa kohti, kierretään ympäri tuolta ja niin katsotaan sitten tässä myöhemmin mitä löydetään. Tässä just sen Lefteo ohitettiin, että matka jatkuu eteenpäin. Välillä saa onneksi matkustaa näin vähän paremmassakin kelissä, sinistä taivasta näkyvissä. No niin, Suomessa ollaan. Jatketaan tästä vähän matkaa ja katsotaan, jos löytyy joku kiva puskaparkki. No niin, ulkona tuulee nyt aika kovasti. Auringonkohdassa on kyllä lämmin, mutta istutaan nyt hetki tässä sisällä ennen kuin mennään saunaan. Tultiin siis Iihin, tämmönen Vatungin matkaparkki täällä oli. Ihan kiva juttu, kun täällä oli saunakin. Puskaparkkihan me meinattiin ensin mennä, mutta ei se haittaa nyt ihan sen saunan takia pitkästä aikaa. Tuuli nyt tietysti vähän häiritsee, ettei ulkona voi kauheasti istua vielä, mutta auringossa on lämmin. Ja tuossa huoltorakennuksessa on suihkut ja vessat ja saunakin ja me käydään kohta saunassa. Se olisi huomenta täältä Vatungin matkaparkista. Tänään herättiin tämmöiseen aurinkoiseen ilmaan ja nätti paikka. Matkaparkki.com. Tuossa on huoltorakennukset. Mennäänpä vähän kahtoo mitä täällä löytyy. Joo, saavuttiin tänne Nallikarin leirintäalueelle nyt vielä 9 yöksi. Tässä olisi nyt tarkoitus olla 1 yö. Tämähän on tuttu paikka Nallikari, että tätä nyt ei paljon tarvitse esitellä, mutta laitetaan tässä pöydät ja kaikki valmiiksi, kun tänne tulee illalla vielä vieraita meille, niin kahvitellaan tässä sitten illalla. Lähettiin pyöräilemään tänne rannalle ja täällä on tosi ihana ilma. Varjossa joku 18, mutta tässä auringossa on ihan oikein kuuma. Porukkaa on rannalla ja
Me käytiin tuossa lounaalla syömässä ja onhan täällä tämmönen liukumäkikin, mutta siihen me ei mennä. Liukuvaijeri jo tuolla. No niin, nyt on tullut kahvivieraita. Onpa kiva. Onko? Mihin oot menossa? Etkö jääkään tänne meidän koiraksi? Kotimatkalla tässä ollaan. Piipahettiin tuossa Oulussa vielä kylässä ja kiitos vaan sinne tarjoiluista. Tässä ei pitkästi pitäisi enää ajella muutama tunti vaan, tai vajaa tunti varmaan, niin ollaan kotona. Miten on matka mennyt? Joo, hyvin on mennyt, että 4000 kilometriä on tähän mennessä tullut tällä reissulla ja monenlaista nähtävää, monenlaista säätä ja oikein oli mukava reissu. Nyt ei ollut varsin niin pitkä kuin viime kesänä, mutta ei se kauaksi siitä kilometrimäärältään heitä. Tosiaan lähdettiin aamulla tuosta Nallikarin leirintäalueelta ja tästä nyt ei ole kotiakko Nallikarista kuin semmonen 200 kilometriä, mutta kun siinä käytiin vielä kahvittelemassa tuolla ja syömässä, niin menihän siinä aikaa ja nyt tosiaan kun päästään kotia, niin on leirin purku ja auton pesu ja vaatteiden pesemistä ja ehkä maanantaina lähdetään uudestaan. Että semmoista.